yksityisaluetta. Ei minulla mitään salattavaa ole, mutta kynnyksen yli ei sossu tule. Eikä tarvitse oikeastaan paljon kenenkään muukaan tulla. Lapset ja koirat siinä ehkä vähän pyörii, mutta se nyt on tietysti eri juttu. Äiti se jo aikanaan sanoi, pidä ne kaukana. Ei niistä mitään hyvää seuraa. Keräävät vaan todisteita ja ovat niin ällöttävän mielinkieliä, sanovat, että yrittävät auttaa. Me päätettiin Mikon kanssa, että lyömiset ja juomiset jää näiden seinien sisälle, että se on parempi sillä tavalla. Parasta mitä on. Astun sisään ja tartun kusen tahmaamaan lattiaan, enkä edes harkitse kenkien pois ottamista. Avaan ripeällä liikkeellä vuosiksi suljetut verhot ja pölläytän Tomua ympäriinsä. Se menee silmiini, en saa henkeä. Mitä tämä oikein on? Eteisessä minua katsoo suurin silmin pieni. Päällä hienoin prinsessa mekko, iho ruskean lian peitossa, tahtoo syliin. Rakkautta vaille jäänyt. Keittiössä eilen keitetyn, tänään lämmitetyn kahvin ympärille kietoutuneena toinen pieni. Luovuttanut, kaikkeensa antanut. Lapsuudessa maahan poljettu, rakkautta vaille jäänyt. Sarvikuonon nahka on muuri välillämme. Kenkäni kastuvat muurin alitse valuvista kyynelistäsi. Tarjoan nenäliinaa. Kerrot minun kusseen housuuni ja se ei kuulemma ole sinun syysi. Joo, mun nimi on Jukka Piitulainen. Mä oon sosiaalityöntekijä Kivikon lastensuojelun arvioinnissa. Ja mulla on sitten tämmöinen toinen puoli, että mä oon tämmöisiä tekstejä kirjoittanut erilaisia. Ja sitten erehdyin kirjoittamaan vähän tästä työmaailmasta muutaman jutun. Jollain tavalla nämä pari tekstiä, mitkä nyt tässä nappasin, niin kuvasi mun mielestä jotain puolta tämmöisestä ylisukupolvisesta syrjäytymisestä ja sitä, että se kohtaaminen voi olla joskus aika hankalaa. Että toivottavasti näillä on jotain tekemistä sen kanssa, mistä tänään on tarkoitus täällä puhua, ja toivottavasti se jollain tavalla herättää jotain. Mutta ettei tämä menisi niin kuin ihan näin tämmöiseksi vakavaksi ja synkeäksi tämä juttu, niin eikä tarvitsisi aina käsitellä näiden ihmisten asioita, joita me yritetään jotenkin hoitaa, niin mä ajattelin, että jos mä käsittelisin vähän tässä nyt itseäni työntekijänä. Kirjoitin itselleni joskus semmoisen heikkopäisenä, kun ei oikein onnistunut mikään semmoisen kannustavan kirjeen, niin mä ajattelin, että jos mä lukisin sen teille, että mitä mä oon itselleni kirjoittanut, niin se voisi ehkä olla semmoinen, joka teillekin jotain toisi mieleen. Niin, kirje Jukalle. Sen verran on sua katsellut, että aika varman päälle sä pelaat. Olet aika kauan ollut näissä hommissa, mutta ehkä sun kannattaisi joskus vaan hypätä, vaikka et sä yhtään tiedä, mihin sä lennät. Kyllä sä voit luottaa, että sua kannatellaan ja kyllä sut otetaan kiinni. Anna mennä vaan. Mutta ota rauhallisesti. Samaan aikaan muista kiivastua, kun on vääryyksiä kohdalla. Tavoittele suuria. Ja näen ne jo tapahtumassa, vaikka kyyniset kuiskailee, ettei mulla ennenkään näin tehty. Mutta ota nyt hyvä ihminen joku kaveri mukaan, kun kipeät kurkottelemaan sinne tikkaille niitä kuita ja taivaita. Että pysyt edes hetken pystyssä. Ja muista, että ei sun tarvitse kuin se oma pieni osas tehdä, niin sitä koskaan tiedä, että minkälaisen sysäyksen saa se pieni asia sitten tässä koko hommassa. Niin että ota nyt iisisti,
rakasta itseäsi, niin kyllä ne vääryydet ja vallankumoukset ja muut hoituu, kun jaksat vaan uskoa sun juttu. Näin sanoisin teille, uskokaa tekin juttuun, mikä se nyt ikinä onkaan. Ja mä kiitän. Jos joku sattumalta tästä jotenkin kiinnostuu tai haluaa tehdä jonkunlaista yhteistyötä, niin se on mahdollista. Tuolla sosiaalisessa mediassa löytyy semmoinen sivusto, josta voi ottaa yhteyttä tai kirjoittaa jotain kommentteja tästä höpinästä. Ihan niin yksinkertaisesti, että kun kirjoittaa hakukoneeseen Facebook ja runoilija nosto, niin sieltä löytyy. Kiitos teille.